Joo, mä oon otsikon tuollainen valinnan paikka. Vuorisaarna on siis Jeesuksen pisin tämmöinen opetuskokonaisuus. Jeesuksen opetuksia on koottu opetuskokonaisuudeksi ja pisin niistä on tämä Vuorisaarna. Ja tämän lopuksi Jeesus kutsuu kuulijoita tekemään valinnan. Siinä on paljon opetusta ja sitten Jeesus kutsuu tekemään valinnan. Sen takia toi otsikko. Ja Jeesus kutsuu ihmisiä menee sisään ahtaasta portista ja varoo vääriä profeettoja ja sitten tekee Jeesuksen sanojen mukaan. Ja lukastaanpas tuosta pätkää. Menkää ahtaasta portista sisälle, sillä se portti on avara ja tie lavea, joka vie kadotuksen, ja monta on, jotka siitä sisälle menevät. Mutta se portti on ahdes ja tie kaito, joka vie elämään, ja harvat ovat ne, jotka sen löytävät. Jeesus kuvaa tässä kahta porttia ja kahta tietä. Ja toista porttia Jeesus kuvaa semmoisilla sanoilla, jotka alkukielen merkitys on kapea ja sitten on niin kuin puristava tai ahdistava. Ja usein se liittyy ahdistukseen ja vainoon Raamatussa. Tämä tie on sellainen tie. Esimerkiksi kun Paavali sanoo apostolien tekojen luvussa 14 tällä tavalla, että monen ahdistuksen kautta meidän pitää menemään sisälle Jumalan valtakuntaan. Tämä ahdistus on tässä sama, mitä käytetään tuosta tiestä, joka on käännetty tässä 3338 käännöksessä sanaksi kaita. Ja se toinen portti ja tie on puolestaan lavea. Se on tietysti ahtaaseen ja kapeeseen ja tämmöiseen puristavaan verrattuna hirveän miellyttävä. Ja varmaan niin kuin luonnollisemman tuntunen muutenkin mennä sisälle. Ja se siinä varmaan on se pointtikin. Sananlaskujen kirjassa on semmoinen jännä kohta, tuolla luvussa 14 myös, että miehen mielestä on oikea monikin tie, joka lopulta on kuoleman tie. Eli ihmisen silmissä moni tie, moni elämäntapa, moni valinta elämässä voi olla aivan niin kuin hyvä, vaikka se ei johtaisi elämään, vaan se johtaisi ihan päinvastaiseen asiaan. Ja tietysti toinen keskeinen ero tämän helppouden ja miellyttävyyden lisäksi on se, että Jeesus kehottaa menemään toista sisään, ja ei todellakaan toisesta. Mitä tämä ahdas portti ja kaita tie tarkoittaa? Luukkaan 13. luvussa siellä Jeesukselta kysyttiin pelastuvien määrästä, ja Jeesus vastasi sillä tavalla, että ihmisen tulisi kilvotella päästäkseen sisään ahtaasta portista, tai ahtaasta ovesta, siellä mainitaan ovi. Ja siinä on hirveän paljon samankaltaisuutta tämän kohdan kanssa. Muutenkin on hyvä huomioida se, että Matteuksessa, Markuksessa ja Luukkassa kuvataan samoja tapahtumia, niissä on hyvin samat asiayhteydet aina. Ei ole ihan, mutta on myös ihan edelliset tapahtumat on samoja ja jälkimmäiset tapahtumat on samoja. Saataan käyttää jotain eri sanaa. No siitä tietysti voi virittää paljon keskustelua, miksi näin on, mutta hyvin todennäköisesti kuvataan samoja tapahtumia. Ja tämä Luukkaan evankeliumin kohdassa se kilvottelu päästä sisälle tarkoittaa kilvottelua päästä sisälle taivasten valtakuntaa, jossa Abraham, Iisak ja Jaakob on. Ja tämä on niin kuin ehkä luontevinta kuitenkin ymmärtää loppujen lopuksi pelastuksena, sielun iankaikkisena pelastuksena. On hyvin mahdollista, vaikka ei tietysti täysin ehdotonta, että Matteus ja Luukas, nämä kohdat puhuu samoista asioista, kuten yllättävän moni muukin kohta, tämmöiset rinnakkaiskohdat, mitä on varsinkin Vuorisaarnan aikana otettu esiin. Mutta mikäli Jeesus puhuu sielun iankaikkisessa pelastumisesta, niin tämä ahtaa oven ja portin merkitys on melko selvä. Nimittäin Jeesus sanoi Johannes 10 olevansa lammasten ovi. Jeesus sanoi, että minä olen ovi. Jos joku minun kauttani menee sisälle, niin hän pelastuu, ja hän on käyvä sisälle ja käyvä ulos ja löytävä laitumen. Ja Jeesus sanoi myös Johannes 14 olevansa tie, totuus ja elämä. Ja mikä muu kaventaakaan sitä porttia tai tekee sitä portista ahtaampaa kuin se, että on vain yksi portti, yksi ovi, mistä läpi pääsemällä on mahdollista mennä elämään. Ja tämähän on märkärätti eri uskontoja kohtaan. Että tämä on niin poissulkeva, ja Jeesuksen opetus on niin poissulkeva, muut poissulkeva. Mä oon tie, totuus ja elämä. Kukaan ei pääse isän tyköön muuten kuin mun kautta. Ei pääse kenenkään toisen kautta. Ja Jeesus sanoi, että vaan harvat löytää sen portin ja tien, joka vie elämään, ja se oli valitettavasti totta etenkin juutalaisten keskuudessa. Uskonnollisuus, ylpeys, itseriittoisuus, rikkaudet, mukavuudenhalu. Syitä voi olla moniakin olla menemättä siitä ahtaasta portista. Ja evankeliumissa me nähdään monenlaisia syitä ja estelyitä, mitä ihmisillä oli mennä elämään johtavalle tielle.
Tämä ahdas portti vie ihmisiltä niin kuin kaiken syyn kerskata, kaiken syyn ylpeillä omasta paremmuudestaan tai siitä, että mä ansaitsen Jumalan edessä jotain. Efesolaiskirje 2. luku, jakeet 8 ja 9 opettaa hyvin selvästi. Sillä armosta te olette pelastetut uskon kautta, ette itsenne kautta. Se on Jumalan lahja, ette tekojen kautta, ettei kukaan kerskaisi. Kellään ei ole Jumala edessä kerskattavaa. Ja joillekin se voi olla kompastuskiveksi mennä sitä ahtaasta portista sisälle. Mäkö tarvii armahdusta? Oma parempi kuin toi mun naapuri tai toi mun kollega tai mitä ikänä. Mutta Jeesukselta kysyttiin, kuka voi pelastua, Matteus 19. Ja Jeesus vastasi, että ihmisille se on mahdotonta, mutta Jumalalle mahdollista. Se on näin. Se on näin. Okei. No jos ahdas portti tarkoittaa Jeesusta itseään, niin tämä portin ahdistus ja vaikeus ja tämmöinen vaino, se on aika helppo ymmärtää. Koska Jeesus opetti hirveän paljon siitä, että opetuslapset joutuu kokemaan vainoa. Ja opetuslapset joutuu kokemaan vainoa nimenomaan Jeesuksen nimen tähden. Ja Luukas 21, Johannes 15. Mutta Jeesus sanoo myös sen, että tämä voi tulla vaikuttaa perhesuhteisiin. Ihmisen vihollisiksi voi tulla omat perheenjäsenet Jeesuksen nimen tähden. Sen tähden, että joku uskoo Jeesuksen. Me tiedetään, että tänäkin päivänä se on. No, helpot esimerkit tietysti, jos otetaan juutalaisuuden ulkopuolta, vaikka esimerkiksi islamimaissa. Mutta ei juutalaisuudessakaan hirveän suopeasti siihen suhtauduta, jos joku päättää pitää Jeesusta Messiaana. Mutta tämä vaino alkoi jo Jeesuksen eliaikana. Tämä ei ole vain jotain sellaista, että Jeesus varoitti, että sitten joskus teitä vainotaan. Tämä vaino alkoi jo Jeesuksen eliaikana. Jos muistatte sokeana syntyneen sokeana syntyneen pojan, joka kasvoi mieheksi, ja sitten Jeesus paranti tämän. Ja sitä ruvettiin kuulustelemaan, sen vanhemmat otettiin paikalle. Ja ne kysyi jo vähän niin kuin hupsuja kysymyksiä, samoja kysymyksiä niin kuin useampaan kertaan, etteikö te niin kuin ymmärrä. Mutta vanhemmat olikin sillä tavalla Johannes 9, ne pelkäs juutalaisia. Ne ei oikein halunnut kuitenkaan niin kuin sillai, aika varovaisia, ne pelkäs juutalaisia, koska juutalaiset oli jo sopineet keskenään, että se, joka tunnusti Jeesuksen Kristukseksi, se erotetaan synagogasta. Ja jos juutalaisuudessa tohon aikaan erotetaan synagogasta, se varmaan tänäkin päivänä vielä varmaan jossain määrin sama, mutta tohon aikaan se merkitsi ihan järkyttävää asiaa. Ne pelkäs jo silloin, koska se vaino alkoi jo silloin. Totta kai me tiedetään, että sitä roomalaiset varsinkin vainos 300 vuotta kristittyjä ja tehtiin hurjia asioita. Mutta Jeesuksen nimen tähden. Ja tämä portti ja tie kuvastaa myös opetuslapsena vaeltamista. Jotkut ymmärtää tämän, että tässä tarkoittaa, että se on päivittäisiä valintoja mennä ahtaasta opetuslapsuuden portista sisään ja vaeltaa sillä elämäntiellä. Tavallaan joka päivä tehdään näitä valintoja. No, ei se tietyllä tavalla, ei se näkemyksessä ole mitään ongelmaa, koska joka tapauksessa se, että sä päädyt opetuslapseuden tielle, vaeltaa opetuslapsena, täytyy joka tapauksessa uskoa, että Jeesus on se, joka hän sanoo olevansa. Joka tapauksessa täytyy mennä ensin siitä sisälle. Että sä pysty vaeltamaan opetuslapsena uskomatta Jeesukseen. Ei se toimi niin. Ja Luukas 9 Jeesus sanoi, että jos joku tahtoo minun perässäni kulkea, hän kieltäköön itsensä ja ottakoon joka päivä ristinsä ja seuratkoon minua. Se on joka päivästä valintaa. Ja Matteus 10 Jeesus sanoo tähän liittyen, että joka löytää elämänsä, kadottaa sen, ja joka kadottaa elämänsä minun tähteni, hän löytää sen. Eli me ei voida palvella kahta Herraa. Me ei voida palvella itseämme tai me ei voida palvella jotain varakkuutta tai muuta, joka tietysti loppupeleissä on itsensä palvelemista. Tai Jeesusta. Jos meidän tavoite esimerkiksi elämässä on olla onnellinen, me halutaan elää sillä tavalla, että me tullaan onnelliseksi. Meidän elämän päämäärä on tässä ajassa ja se on pohjimmiltaan meissä itsessämme. Jumala ei ole ensisijassa, ei yritä saada meidän elämää onnelliseksi, vaan Jumala yrittää saada meitä pyhittymään. Ja Jumala yrittää saada meitä, että me päästään kokemaan yltäkylläistä elämää, joka on Jeesuksessa. Ja siinä, että me tullaan Jeesuksen kaltaiseksi. Jumala ei ole ensisijassa niin kiinnostunut meidän onnellisuudesta. Jos se olisi näin, niin meillä olisi hirveä ristiriita sen kanssa, mitä me nähdään maailmassa ja mitä me tiedetään Jumalan luonteesta. Miksi Jumala sallii joitain asioita? Miksi joku ihminen, joka vaikka haluaa vaeltaa opetuslapsena, miksi on niin paljon vaikeaa? Miksi ei koe vaikka, että se elämä on helppoa ja sillä tavalla onnellista?
Mutta ilo voi olla syvempi asia. Se voi olla, ja kun mennään eteenpäin, niin Jeesus kehottaa rakentaa tietyllä tavalla elämäänsä, tietyn asian varaa. Ei ole varmaan helppoa, kieltämättä ei varmasti ole helppoa valita joku sellainen hyvä, jonka tavallaan se täyttymys tulee joskus myöhemmin. Jos toinen vaihtoehto on saada joku hyvä tai mielihyvä tai just nyt. Ja siis tämähän pätee aika monessakin asiassa, mutta myös tässä. Kavahtakaa vääriä profeettoja, jotka tulevat teidän luoksenne lammasten vaatteissa, mutta sisältävät raatelevaisia susia. Heidän hedelmistään te tunnette heidät. Eihän orjan tappuroista koota viinirypäleitä eikä ohdakkeista viikunoita. Näin jokainen hyvä puu tekee hyviä hedelmiä, mutta huono puu tekee pahoja hedelmiä. Ei saata hyvä puu kasvaa pahoja hedelmiä, eikä huono puu kasvaa hyviä hedelmiä. Jokainen puu, joka ei tee hyvää hedelmää, hakataan pois ja heitetään tuleen. Niin te siis tunnette heidät heidän hedelmistään. Ja Israelin historiassa ennen Jeesusta ja Jeesuksen jälkeen on ollut valheprofeettoja, valheopettajia. Ja profeettakirjoissa Jesaja, Hesekiel ja muu ei saanut kauhean semmoista lämmintä vastaanottoa yleensä Jumalan kansalta. Ja olikohan se Miika, joka sitten lopulta niin kutsuttiin, kun kuningas halusi tietää, että lähdetäänkö me sotaan ja miten meille käy. Niin se ei ollut kauhean toivottu tyyppi, kun se aina ennusti vaan pahaa. Muut sanoivat, että sä voitat ja näin sanoo Herra ja niinpä sanottiin, että ei sitä Miikaa. Mutta sitten jossain vaiheessa oli myös jotain profeettaa, nyt muista nimeltä, niin vannotettiin. Se sanoi ensin, että joo, kuningas voitti ja kaikki hyviä, bla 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 bla. Ja tiedettiin, että se ei ole kuitenkaan totta, mitä se puhuu. Nyt puhut totta. Ja sitten se sanoi, että tässä tulee käymään tosi huonosti. Eli valheprofeettoja on ollut, ja valheprofeetoille yleensä semmoista niin kuin yhteistä ja tunnusomasta on se, että ne johtaa ihmisiä kauemmas Jumalasta tai jopa luopumaan Jumalasta. Niin kuin Vanhan testamentin aikana, ja niin kuin katsotaan, minkälaista opettajista vaikka varoitetaan Uuden testamentin aikana. Ja usein tähän liittyy synnin ja moraalittomuuden hyväksyminen. Hyvin usein ja lähes poikkeuksetta. Ainakin Vanhassa testamentissa epäjumalan palvelus oli yleensä kytköksissä moraalittomuuteen ja hyvin rajuun sellaiseen. Mutta Uudessa testamentissa ehkä se tunnetuin esimerkki löytyy Ilmestyskirjan luvusta 2, jossa Jeesus puhuu tämmöistä Iisebelistä. Ehkä tämä ei ole sen henkilön nimi, mutta sitä henkilöä luonnehtii niin vahvasti tämä Vanhan testamentin Iisebel, mitä Iisebel sai Israelissa aikaan. Mutta se minulla on sinua vastaan, että sinä suvaitset tuota naista, Iisebelia, joka sanoo itseään profeetaksi, ja opettaja eksyttää minun palvelijoitani harjoittamaan haureutta ja syömään epäjumalle uhrattua. Eli olisi siis vaara. Jeesus varoittaa valheprofeetoista, jotka ohjaa ihmisiä valitsemaan sen lavean tien. Mutta Jeesus antoi keinoja tunnistaa valheprofeettoja. Ulkoisesti valheprofeettaa ja oikeeta on vaikea tunnistaa, on vaikea erottaa toisistaan. Ne tulee lammasten vaatteeseen, näyttää, ne puhuu tietyissä tilanteissa vähän, niin kuin ne saattaa olla kauhean ystävällisiä. Niistä on niin kuin hankala ehkä sanoa päälle päin, että kuka on kuka. Mutta on keinoja tunnistaa. Nimittäin niiden puhe, opetus, vaellus, pidemmän ajan kuluessa alkaa paljastaa niitä. Luukas 6.45 Jeesus sanoi, että hyvä ihminen tuo sydämensä hyvän runsaudesta esiin hyvää ja paha tuo pahastansa esiin pahaa, sillä sydämen kyllyistä suu puhuu. On hyvä katsoa, minkälaista hedelmää se opetus, yleensäkin minkälaista se opetus on, minkälaista hedelmää se opetus saa aikaan, minkälaista hedelmää sen profeetan elämä tuottaa. Tai jos sillä on seuraajia, niin niistä viimeistään näkee aika selvästi, mihin suuntaan se homma niin kuin menee. Ja Juudan kirjassa ensimmäisessä luvussa kuvataan eräitä seurakunnan sekaan pujahtaneita ihmisiä tällä tavalla. Tässä on muutamia nostoja niistä. Jumalattomia, jotka kääntävät meidän Jumalamme armon irstaudeksi ja kieltävät meidän ainoan valtiamme ja Herramme Jeesuksen Kristuksen. He likapilkkuna teidän rakkausaterioillenne julkeasti kemuilevat ja itseään kestitsevät. He ovat napisioita, kohtalonsa nurkuja ja vaeltavat himojensa mukaan. Heidän suunsa puhuu pöyhkeitä ja he mielistelevät ihmisiä oman etunsa tähden. Se oma etu usein korostuu. Ja varsinkin valheopettajat, joista Paavali usein varoitti, niin yritti kiskoa hyötyä ja taloudellista voittoa toisista. Ja tällaiset ihmiset ja opettajat, ne on vaarallisia lampaiden hengelle. Ne on niin kuin raatelevaisia susia. Paavali varoitti esimerkiksi
Efeson seurakunnan vanhimpia apostolin tekoja luvussa 20, että kun mä lähden, niin mä tiedän, että teidän joukkoon tulee tämmöisiä raatelevaisia susia. Ja myös teidän omasta joukosta nousee tyyppejä, jotka opettaa ihan pötyä ja yrittää saada opetuslapsetkin mukaan. Että valvokaa sen tähden. Okei, eli meidän tulee valvoa. Meidän tulee valvoa, kun me kuunnellaan opetusta, kun me nähdään jotain liikehdintää kristillisellä kentällä. Meidän on hyvä valvoa, eikä olla semmoisella mentaliteetillä, että kaikki on syyllisiä, kunnes toisin todistetaan. Ei tietenkään. Mutta pitää semmoista tervettä erottelukykyä, josta Jeesus on jo aikaisemmin Vuorisaarassa opettanut. Etenkin tulee valvoa sitä, että ei hämäänny ihmisten mielistelevistä sanoista ja tyhjistä lupauksista. Jos me ajatellaan, mä en yleensä eestä mielellään puhu tai osoita niin kuin jotain tietynlaista ilmiöä tai muuta, niin kuin vaikka silleen, mitä niin kuin uskovien keskuudessa on. Mutta jos me ajatellaan vaikka menestysteologiaa, me ajatellaan sitä, että heppu huutaa televisiossa, että kun sanat rahaa, niin Jumala antaa sulle läpimurron siinä, missä sä tarvit. Sitten epätoivossa tilanteessa olevat ihmiset lähettää rahaa. Mitä sitten, jos siihen saakkaan sitä läpimurtoa? Sitten pitää keksiä selitys, mistä se johtuu. Ja koska se syy ei ole Jumalassa, se syy on sussa, joka annoit rahaa. Sulla on joku juttu, ja sitä ihmistä vetää niin kuin enemmän semmoiseen epätoivoon esimerkiksi. Toinen voi olla semmoinen, missä korostetaan hirveän paljon ihmeitä ja merkkejä. Ne on hyvä osa uskovan elämää. Mutta sitten jos sitä korostetaan, ja se homma on niin kuin sitä, että ihmeestä ja merkistä ihmeeseen ja merkkiin, niin se voi myös ohjata ihmisiä sivupoluille. Ihan niin kuin semmoinen, että keskitytään pelkästään eskatologiaan, millään muulla ei ole enää väliä kuin se, että onko nyt Putin antikristus vai mistä se tulee tai muuta. Ja elämä on niin kuin sitä. Se ohjaa ihmisiä ihan niin kuin väärin asioihin. Tai hengellisen sodankäynti, jossa lähdetään taistelemaan sitomaan henkivaltoja ja muita tuolla. Ja unohdetaan, että se ehkä meidän isoin hengellinen taistelu on kuitenkin se, että me päivittäin pysyttäisiin Kristuksessa. Näitä on hyvä arvioida sillä niin kuin maltilla ja Raamatun pohjalla. Ei heittää lasta tietenkään pesuveden mukana pois. Mutta se, että jos opetuksesta katoaa esimerkiksi Kristuksen risti tai tarve pelastukselle, iankaikkiselle ja ajalliselle parannuksen teolle, niin jotain on pahasti pielessä. Jotain on pahasti pielessä silloin. Valitettavasti joskus myös voi käydä sille, että joku julistaja, ja niin kuin näitä on käynyt, tai opettaja tai profeetta, niin se putoo kovaa ja korkealta. Tulee semmoisia asioita ilmi, mitä ei olisi voinut uskoa tai ei olisi halunnut uskoa edes todeksi. No onko tämmöinen automaattisesti valheprofeetta tai valheopettaja? Ei. Me ei kannata sitä virhettä kuitenkaan tehdä, että esimerkiksi me heitetään jonkun ihmisen elämäntyö, joka itsessään on hyvää, jonkun todella pahan moraalisen sukelluksen tähden kokonaan pois. Ja me ollaan, että joo, mä en koskaan enää kuuntele mitään, mitä se on puhunut tai muuta, vaikka se olisi aivan Raamatun mukaista ja aivan hyvää. Että se on kuitenkin niin kuin eri asia. Sen tähden tässä korostuu nimenomaan se opetuksen puhtaus ensisijassa. Ja jos ihminen opettaa vaikka, että syntiä voi tuosta noin vaan tehdä ja ei mitään väliä, ja Jumala ei, silloin kun on yö, niin Jumala ei enää mitään, niin kuin mä joskus yhdeltä islamiuskoiselta kuulin aikanaan, kun mä olin tuolla yössä tekemässä duunia, että Jumala ei näe. Mä olin aivan hämmästynyt, että Jumala ei näe niin kuin, mitä yöllä tapahtuu. Mä kysyin, että minkälainen sun Jumala on, kun se ei näe yöllä. Että mun Jumala kyllä näkee ihan hyvin yölläkin. Ja mäkin näen yöllä sitä paitsi. Mutta se, että jokaisen on tärkeää seurata Jeesusta. Ei seurata julistajia, ei seurata jotain karismaattisia tyyppejä, jotka on siis, tarkoitan karismaattisella sitä, että ne on vetovoimaisia. Jotkut on luonnostaan vetovoimaisia. Jos joku on karismaattinen tyyppi, että sen kautta tapahtuu ihmeitä ja muuta, se on hieno asia ehdottomasti. Niin kauan kuin se vaeltaa niin kuin Raamatun sanan mukaan ja sillä tavalla. Okei, mutta seurataan Kristusta, ei seurata ihmisiä, koska sitten jos joku ihminen kyykkää pahasti, niin sitten meidän hengellinen elämä kyykkää yleensä enemmän tai vähemmän mukaan. Ei jokainen, joka sanoo minulle Herra, Herra, pääse taivasten valtakuntaan, vaan se, joka tekee minun taivaallisen isäni tahdon. Moni sanoo minulle sinä päivänä, Herra, Herra, emmekö me sinun nimesi kautta ennustaneet ja sinun nimesi kautta ajaneet ulos riivaajia ja sinun nimesi kautta tehneet monta voimallista tekoa. Ja silloin minä lausun heille julki, minä en ole koskaan teitä tuntenut, menkää pois minun tyköäni te laittomuuden tekijät. Tämä on erityisen mielenkiintoinen, ennen kaikkea haastava. Tämä on varmaan ehkä tähän mennessä melkein haastavin kohta, tai varmaan että mitallisijoille, mitä mä oon ehkä kohdannut Raamatussa. Taivasten valtakuntaa ei pääse
pelkillä sanoilla, vaan tekemällä Isän tahdon. Se tulee tässä ensinnäkin selväksi. Jeesusta seurasi ja kuunteli tuhansia ihmisiä. Jos te mietitte, kuinka monta ihmistä oli paikalla ja lisäksi naisia ja lapsia, kun Jeesus teki ruokkimisihmeen. Se määrä on paljon. Jos joku on käynyt Jypin pelissä, kun tupa on täynnä, niin se määrä on vielä enemmän. Ihmisiä oli paljon, jotka seurasi Jeesusta. Uskoko kaikki Jeesukseen? Ei. Ajatellaanpa sitä porukkaa, jonka Jeesus ruokki. No ei tietysti ihan koko porukka ei tullut Jeesuksen perässä Kapernaumiin. Mutta sieltä tuli väkeä Kapernaumiin Jeesuksen perässä. Mitä Jeesus sanoi näille ruokkimisihmeen jälkeen? Jeesus sanoi Johannes 6. Totisesti minä sanon teille, ette te minua sen tähden etsi, että olette nähneet tunnustekoja, vaan sen tähden, että saitte syödä niitä leipiä ja tulitte ravituiksi. Älkää hankkiko sitä ruokaa, joka katoaa, vaan sitä ruokaa, joka pysyy hamaan iankaikkisen elämään, jonka ihmisen poika on teille antava. Ja siitä sukeutuu lopulta aika kiivas keskustelu. Jeesus puhuu tässä kohden Johanneksen evankeliumissa sielun iankaikkista pelastuksesta. Ja Jeesus sanoo, että mutta minä olen sanonut teille, että te olette nähneet minut, ettekä kuitenkaan usko. Eli ei kaikki, jotka oli hirveän kiinnostuneita Jeesuksesta ja seurasi Jeesusta, uskonut Jeesukseen. Ja vuorisadan rinnakkaiskohdassa, yllätys, Luukas 6, Jeesus sanoo kuulijoilleen, miksi te huudatte minulle Herra, Herra, ettekä tee mitä minä sanon? Eli Jeesus sanoo sitä jo omille kuulijoilleen. Miksi te huudatte mulle, että Herra ja Herra? Ette tee yhtään mitä mä sanon. Miksi? Miten mä oon niin kuin teidän Herra, kun te ette tee yhtään mitä mä sanon? Jeesus sanoi siis tämän jo kuulijoilleen. Eli tämä ei ole sellainen asia, jota ihmiset sanoo Jeesukselle jossain lopun ajan tuomiossa. Ihmiset sanoo jo tätä Jeesukselle. Eli se, että tässä huudetaan Herra, Herra, niin se ei itsessään tarkoita sitä, että tässä on automaattisesti kyseessä pelastuneet ihmiset. Se on hyvä niin kuin pitää mielessä. Ja esimerkiksi moni juutalainen tuossa ruokkimisihmeen kohdalla halusi tehdä Jeesuksesta väkisin kuninkaa. Ja se, mitä me luettiin Johanneksen evankeliumista, ehkä kertoo motiivi. Me halutaan kyllä tämmöinen tyyppi meidän johtoon, ilmasta leipää ja kaikkea tämmöistä ihanaa. Ja siinä kaikki. Ja mitä Jeesus teki? Jeesus lähti pois. Jeesus lähti pois siitä. Vetäytyi niin kuin tilanteesta pois. Ei rukoilemaan. Ei se ole ollenkaan se, miten se asia olisi kuulunut mennä. Eli ei kaikki kunnianosoitus Jeesukselle tarkoita Raamatussa, että se on pelastavaa. Että semmoinen ihminen, joka sanoo vaikka tässä, Herra, Herra, että se olisi automaattisesti esimerkiksi koskaan uskonut Jeesukseen pelastavalla uskolla. No se, että Jeesus karkottaa ihmisiä pois ja sanoo, että mä en ole koskaan tuntenut teitä, viittaa nimenomaan siihen, että tässä ei ole pelastuneet ihmiset kyseessä. Jeesus ei nimittäin heitä omiaan pois. Johannes 6, eli tässä, kun oli nämä ruokkimisihmeen nähneet tyypit, ja Jeesus puhuu sielun pelastuksen. Jeesus sanoo siinä, että kaikki, minkä Isä antaa minulle, tulee minun tyköni, ja sitä, joka minun tyköni tulee, minä en heitä pois. Ja se, että Jeesus ei ole koskaan tuntenut heitä, on myös, niin kuin se on vahvasti sanottu, koska Paavali sanoi esimerkiksi Galatalaiskirjassa näin, että nyt sitä vastoin, kun olette tulleet tuntemaan Jumalan, ja mikä enemmän on, kun Jumala tuntee teidät. Ja tämä Galatian seurakunta oli jo ihan pulassa, niin kuin ne oli niin kuin Jumalan armosta niin kuin jo luopumassa ja menossa tekoihin. Ja niistä jopa sanottiin se, että te olette langenneet pois armosta, minkä jotkut tulkitsevat kauhean sillä tavalla voimakkaasti, että ne on varmaan menettänyt sielun ikuisen pelastuksen, mistä tietysti ei ole kysymys. Ja Timoteus-kirjeessä Paavali kirjoittaa toisessa sellaisessa, luvussa 2. Kuitenkin Jumalan vahva perustus pysyy lujana ja siinä on tämä sinetti. Herra tuntee omansa. Ja luopukoon vääryydestä jokainen, joka Herran nimeä mainitsee. On hyvin epätodennäköistä, että nämä olisi pelastuneet. Uskonnollisuus, rituaalit, teologia, opettaminen, kiinnostus hengellisistä asioista, ne mitkään ei korvaa Jumalan armosta uskon kautta pelastumista. Siihen ei ole mitään toista tietä. Jeesuksen luo Jumala omaksi ei pääse muuten kuin se, mitä Efesolais 2, 8-9 sanoo. Ja tämä Isän tahto on ehkä luontevinta ymmärtää uskona. Taivasten valtakunta ei pääse tekojen kautta. Ja ihmisille, jotka halusivat
tehdä Jumalan tekoja. Ne kysyi Jeesukselta, että mitä meidän pitää tehdä, että me Jumalan tekoja tehtäisiin. Jeesus vastasi, uskokaa häneen, jonka Jumala on lähettänyt, eli Jeesukseen. Se on Jumalan teko. Mielenkiintoinen vastaus. Ja Jeesus myös sanoo, ja nämä on kaikki siinä Johannes 6, mistä ne tuli nämä ruokkimisihmeen nähneet tyypit. Jeesus puhuu siinä sielun ikuista pelastuksesta ja opettaa sitä tietä hyvin selvästi, hyvin selvästi. Jeesus sanoo siinä vähän myöhemmin, sillä minun isäni tahto on se, että jokaisella, joka näkee pojan ja uskoo häneen, on iankaikkinen elämä, ja minä herätän hänet viimeisenä päivänä. Okei, jos asia on näin, tämä jättää yhden vaikean kysymyksen. Tai ainakin itse koin sen vaikeaksi. Se on nimittäin se, että voiko pelastumaton ihminen tehdä Jeesuksen nimessä Jumala ihmeitä. Tämän kun lukee, niin siinähän se varmaan tulee, että joo, niin kyllä joo, mutta entä nämä ihmeet ja Jeesuksen niin kuin nimessä. Ja mistä tässä on niin kuin kysymys? Ja tästä on montaa näkemystä. Mutta mä kerron sen, mihin tulokseen mä oon henkilökohtaisesti tullut. Ensinnäkin se, että Jeesuksen nimessä tehdyt asiat, niiden täytyy, vaikka riivaajien karkottaminen Jeesuksen nimessä, niin on meillä hyvät perusteet ajatella, että ne on oikeasti tehty Jeesuksen nimessä ja Jumalan voimalla, koska Matteus 12 Jeesus sanoo, jos nyt saatana ajaa ulos saatana, niin hän on riitautunut itsensä kanssa. Kuinka siis hänen valtakuntansa pysyy pystyssä? Ja jos minä Beelzebulin voimalla ajan ulos riivaajia, kenenkä voimalla sitten teidän lapsenne ajavat niitä ulos? Niinpä he tulevat olemaan teidän tuomarinne. Okei, me tiedetään, että Jeesus lähetti 12 opetuslasta, esimerkiksi Luukas 9. Jeesus lähetti myös myöhemmin, olikohan Luukas 13, 70 muuta opetuslasta saarnaamaan evankeliumia, parantaa sairaita, myös ajamaan ulos riivaajia. 12 opetuslasta, Juudas oli mukana. Me tiedetään se. Me tiedetään myös, mitä Jeesus sanoi samassa Johannes 6. Enkö minä ole valinnut teitä, te 12, ja yksi teistä on perkele. Mutta sen hän sanoi Juudasta, Simon Iskariotin pojasta, sillä tämä oli hänet kavaltava ja oli yksi niistä 12. Ja jossain kohti Uudessa testamenttia on myös kohta, jossa sanotaan, että Jeesus tiesi myös ne, ketkä ei uskoneet. Juudas on mukana. Missään Raamatussa ei anneta pienintäkään viitettä siitä, että Jeesus lähetti 12 opetuslasta, mutta se yksi, joka oli kavaltava, ei saanut aikaa yhtään mitään. Raamattu ei millään tavalla erottele Juudasta siitä porukasta ja kaikesta aktiviteetista, mitä ne teki. Eli näyttää siltä, että Jeesuksen sallimalla auktoriteetilla ihminen pystyy Jeesuksen nimen voimalla tekemään ihmeitä. Ja täällä on toinenkin jännä kohta, Markus 9 ja 38. Johannes sanoo, että opettaja, me näimme erään, joka ei seuraa meitä, sinun nimessäsi ajavan ulos riivaajia, ja me kielsimme häntä, koska hän ei seurannut meitä. Ja Jeesus vastaa, älkää häntä kieltäkö, sillä ei kukaan, joka tekee voimallisen teon minun nimeeni, voi kohta sen jälkeen puhua minusta pahaa. Voi olla mahdollista, että Jumala salli. On erityisiä aikoja Raamatussa. On erityisiä aikoja. Ja tämä on yksi todella erityinen aika, kun Jumalan poika tulee maan päälle. Ja Jumala on satsannut niin kuin all in siihen, että kansa voisi kääntyä Jeesuksen puoleen. Jumala on lähettänyt Johannes Kastajan edellä valmistamaan kansaa. Että kansa olisi valmistettuna sille, että kaikki menisi hyvin. Jumala on satsannut todella paljon tähän. Voi olla mahdollista, että Jumala sallii, että Jeesuksen nimen kautta tapahtuu ihmeitä, jotta ihmiset tulisi vedetyksi Jeesuksen tyköön. Ja me nähdään, että myöhemminkin tämmöistä on yritetty, mutta aika huonolla menestyksellä. Eli tämä voi olla hyvin paikallinen ainoastaan Israelin alueella Jumalan kansan keskuudessa sinä aikana, kun Jeesus oli ennen ristiä. Koska tämän jälkeen Israelin ulkopuolellakin tätä yritettiin huonolla menestyksellä. Apostolien 19 lukee, että myöskin muutamat kuljeksivat juutalaiset loitsijat rupesivat lausumaan Herran Jeesuksen nimeä, niiden ylitse, joissa oli pahoja henkiä, sanoen, minä vannotan teitä sen Jeesuksen kautta, jota Paavali julistaa. Ainakin Skeuan 7 poikaa sai aivan kuonoa pahalta hengeltä, että se ei oikein mennyt putkeen. Ja on hyvin mahdollista, että ne, kenestä Jeesus tässä puhuu, on nimenomaan Jeesuksen aikalaisia. Jeesuksen aikalaisia, jotka sai tänä erityisenä aikana olla osallisia näistä ihmeistä. Te ei koskaan uskonut Jeesukseen, kuten Juudas. Nimittäin Luukas 13. Tämä on varmaan 5. kerta, kun tulee rinnakkaiskohta esiin, mutta nämä on yllättävän
yllättävän hyviä, koska jotkut ilmaisut täällä, niin niiden jäljille on aika vaikea päästä. Mutta tämä Luukas 13. Kilvotelkaa päästäkseni sisälle ahtaasta ovesta, sillä monet, sanon minä teille, koettavat päästä sisälle, mutta eivät voi. Ja sitten täällä Jeesus sanoo, ja te rupeatte seisomaan ulkona ja kolkuttamaan ovea ja sanomaan, Herra, Herra, avaa meille. Ja täällä alempana, silloin te rupeatte sanomaan, mehän söimme ja joimme sinun seurassasi, ja meidän kaduillamme sinä opetit. Sanooko joku ihminen, joka on syntynyt vaikka 1923 joskus Jeesuksen edessä, että hei, Jeesus, mähän söin ja join sun seurassa. Sä oot ehkä nyt vähän erehtynyt. Että ei, Jeesus puhuu selvästi oman aikalaisilleen. Eli tämä voisi vähän tukea sitä ajatusta, että tuo mitä Jeesus sanoi niille, jotka sanoo, Herra, Herra, sun nimessähän me tehtiin tämmöistä. Me ollaan aivan hämmästyneitä, että miten me ei päästä Jumalan valtakuntaan, koska te ette ole koskaan uskonut. Sitten vielä loppu. 2 perustusta. Sen tähden jokainen, joka kuulee nämä minun sanani ja tekee niiden mukaan verrattava ymmärtäväiseen mieheen, joka huoneensa kalliolle rakensi, ja rankkasade lankesi ja virrat tulvivat ja tuulet puhalsivat ja syöksyivät sitä huonetta vastaan, mutta se ei sortunut, sillä se oli kalliolle perustettu. Ja jokainen, joka kuulee nämä minun sanani eikä tee niiden mukaan, on verrattava tyhmään mieheen, joka huoneensa hiekalle rakensi, ja rankkasade lankesi ja virrat tulvivat ja tuulet puhalsivat ja syöksähtivät sitä huonetta vastaan, niin se sortui, ja sen sortuminen oli suuri. Ja kun Jeesus lopetti nämä puheet, olivat kansanjoukot hämmästyksissään hänen opetuksestansa, sillä hän opetti heitä niin kuin se, jolla valta on, eikä niin kuin heidän kirjaoppineensa. Ja lopuksi Jeesus haluaa vielä havainnollistaa, miten Vuorisaarnaan tulisi suhtautua, miten Jeesuksen opetuksiin tulisi suhtautua. Ja pointti ei ole siinä, miltä ne talot näyttää, eikä tietyllä tavalla niin kuin se on perustuksessa. Mikä se perustus on? Mille ihminen rakentaa elämänsä, voisi sanoa elämäntalonsa. Elämässä tulee nimittäin vaikeita aikoja. Vaikeat ajat on harvoin niitä hetkiä, kun me ruvetaan niin kuin rakentamaan meidän perustusta tai me ruvetaan rakentamaan meidän elämää. Yleensä on sanotaan suotavaa tai ehkä toimivampaa ruveta rakentamaan elämää silloin, kun asiat on vähän paremmin. Koska silloin, kun myrskyt ja tyrskyt tulee, niin usein pidellään ilmoja ja toivotaan, että tässä asiat muuttuu jossain vaiheessa. Se on harvoin semmoista nyt rakennetaan oikein paljon. Jumalahan voi rakentaa totta kai sen kaiken keskelle, me saadaan kokemusta ja voidaan vahvistua niin kuin Herrassa, mutta jos ennen sitä ei ole rakentanut elämänsä Jeesuksen sanoille, niin se nyt ei yhtäkkiä auta siinä, kun joku kriisi tulee. Se on se pointti. Ja se rakentaminen ei tarkoita myös pelkkää sanan tankkaamista ja kuulemista ja opiskelua, vaan sen mukaan toimimista. Jaakobin kirjassa hyvin sanotaan tästä, että olkaa sanan tekijöitä eikä vain sen kuulijoita, pettäen itsenne. Sillä jos joku on sanan kuulija eikä sen tekijä, niin hän on miehen kaltainen, joka katselee kuvastimesta luonnollisia kasvojaan. Katsoo itseään, lähtee pois ja unohtaa, minkälainen oli. Jumalan sana toimii niin kuin peilinä. Se näyttää meille meidän hengellisen tilan. Voidaan katsoa, että okei, ja me voidaan vakuuttua, että no vitsi, ei ole mennyt putkeen. Sitten me lähdetään pois ja kaikki jatkuu ihan niin kuin ennenkin. Eli se pelkkä sanan kuuleminen, se ei itsessään, niin kuin, se ei ole semmoinen taikajuttu, että nyt tapahtuu niin kuin jotain. Koska Jumala on antanut meille sen, että me tehdään valintoja ja me elettäisiin Jumalan voimasta sitä sanaa todeksi. Jumala kyllä meitä muistuttaa, että jos joku elämäalue, osa-alue ei ole ihan niin kuin kuosissa, niin kyllä Jumala siitä muistuttaa, että meidän pitää itse tehdä jotain. Ja tämä on kysymys siitä opetuslapsena elämisestä. Tämä on sitä, kun eletään Jeesuksen sanojen mukaan. Tämä on sitä. Tämä on sitä, mikä vie elämää. Tämä on sitä, mikä auttaa kestämään niin kuin elämässä. Ja tästä on just kyse ahtaasta portista sisälle menemistä ja sillä tiellä kulkemista. Se tavallaan huipentuu niin kuin tähän. Ja pelastuneellekin on valinnan paikka. Mitä me tehdään? Otetaanko me Jeesuksen sanat todesta ja eletäänkö me sitä todeksi? Meillä on mahdollisuus siihen, koska meillä on sama voima, jolla Jeesus nostettiin kuolleista, on meissä. Se ei ole pieni voima. Kun Jeesus lopetti nämä puheet, ihmiset oli ihan syystäkin ihmeissään. Koska Jeesus opetti niin kuin se, jolla on valta ja auktoriteetti. Kirjaoppineet siteeras aina toisia ja vetos aina toisia auktoriteetteihin. Kun Jeesus puhuu jostain niin sanotusta auktoriteeteista, teille on sanottu ja näin ja näin,
niin yleensä sen jälkeen Jeesus sanoo, miten ne asiat niin kuin on. Eli teillä on sanottu, mutta mä sanon teille. Ja Jeesus vedon johonkin Hilleliin tai Shammaihin ja se sanoo jotain tämmöistä. Jeesus sanoo ihan suoraan, että ne asiat menee näin. Ja mekin voidaan nähdä tämä Jeesuksen auktoriteetti opetuksessa. Ja meillä on myös joka päivä valinnan paikka. Ihan mihinkä Jeesus halusi kuulijoita niin kuin saada. Mihin me rakennetaan meidän elämä. Me ollaan pelastuttu, meidän pelastusta, sielun ikuista pelastusta ei meiltä oteta pois. Me langetaan ja kompuroidaan monilla tavoilla, me kasvetaan eri tahtiin, meillä on erilaisia taipumuksia, vahvuuksia, heikkouksia, kaikkia. Jumala ymmärtää ihan kaikki. Ei meidän kannata ruveta sillä tavalla itsemme niin kuin tuomitsemaan ja laittaa leukaa rintaan, vaan päinvastoin. Nostaa päätä pystyyn ja katsetta niin kuin ylöspäin. Ja lähestyy Jumala. Jumala auttaa meitä näissä asioissa. Jumala paljastaa asioita, missä Jumala haluaisi tapahtuisi vaikka jotain muutosta. Mutta ei Jumala sano, että mä autan niitä, jotka auttaa itseään. Jumala auttaa meitä ja vaikuttaa meissä tahtomista ja tekemistä. Jumala on myös sillä tavalla vaikuttaa meissä sitä, että vitsi, tämä on varmaan sellainen asia, missä mä tarvitsen vähän jeesiä ja Jumala apua ja muuta. Jumala vaikuttaa meissä. Mutta Jumala ei tietenkään jyrää meidän vapaan tahdon yli. Mutta meillä on mahdollisuus. Meillä on opettaja, joka opettaa elämäntiestä. Ja opettaa aika selvästi. Ja opettaja, joka itse asiassa on meissä Pyhän Hengen kautta. Eikä jättänyt meitä yksin. Me voidaan myös kasvaa tekemään hyviä valintoja. Ja Jumala haluaa palkita niistä. Elämä voi olla niin kuin kovaa ja ratsuväkin raakaa, ihan varmaan. Meillä on erilaisia elämän storeja. Eikä näitä kannata verrata hirveästi toisiinsa. Mutta Jumala haluaa palkita uskollisuuden. Me ollaan Jumala edessä sillä tavalla niin kuin ihan samalla viivalla kaikki. Okei, taivaallinen